Tervetuloa jälleen Terveyssummitin pariin. Meillä on tänään vieraana kirjailija, mentori, terapeutti, ihana Tommi Hellsten. Tervetuloa. Kiitos. Ja sulla oli vielä semmoinen oma titteli, mitä halusit käyttää. Mä käyntikortti tai sana ihana myöskin. Niin, joo, joo, saat. Ja sulla oli vielä yksi titteli, se ihmettelijä. Niin, ammattilainen ihmettelijä. Ihmettelen ammatikseni. Mitä kaikkea sä ihmettelet? Elämää. Elämää, itseäni, ihmisyyttä, Jumalaa, mysteeriä. Kaikkihan on sitä. Elämä on mysteeri. Niin. Ja sun kanssa puhutaan merkityksellisestä elämästä, puhutaan paljon kaikesta. Mutta mitä sulle, lähdetään heti asiaan, niin mitä sulle on merkityksellinen elämä? No se lähtee siitä, että ymmärtää, että tässä ei ole kaikki, mitä me nähdään, koetaan ja kosketetaan. Ja tämä on eräänlainen niin kuin kuori, tosi merkityksellinen kuori, mutta jos vain kuorta tutkii ja siinä pysyy, niin ei löydä merkitystä, koska sitä ei ole täällä. On paljon asioita, mitä ei voi nähdä. Niin, ja se, mitä ei voi nähdä, on todellisempaa kuin se, mikä niin voidaan nähdä. Ja siihen menee yksi ihmiselämä, että sen rupeaa ymmärtämään. No mitä semmoisia niin kuin arvoja ja asioita kuuluu just siihen sun merkitykselliseen elämään? No, siis, kun elää semmoisessa niin kuin läsnäolon tilassa, että on oikeasti niin kuin läsnä tässä. Siis siinä ainoassa paikassa, jossa elämä on elettävissä. Niin oikeastaan se merkitys tulee niinku siitä, koska siinä on tavallaan niinku kaikki. Ennen kaikkea siinä on se kokemus, että kaikki on hyvin. Vaikka sulla olisi vaikeuksia ja vastoinkäymisiä, niin se ei tarkoita sitä, etteikö kaikki silti ole hyvin. Koska sun todennäköisesti on juuri ne vaikeudet ja vastoinkäymiset, joita sä tarvitset. Ajatteletko niin, että elämä on tavallaan niinku kirjoitettu jo? Kun mä jotenkin itse ajattelen, että se on jo siellä, että mitä meille tapahtuu, niin niiden asioiden pitää tapahtua. En mä ihan niin, koska tuo on vähän liian mekanistinen niin kuin ajatus, vaan mä lähtisin siitä, että meillä on annettu huikea mandaatti luoda tätä elämää. Että meillä on valta. Ja samalla meillä on myös vastuu. Ja siitä tulee aika iso merkityksen kokeminen, että että meillä on tavallaan niin kuin annettu huikea mandaatti luoda tätä elämää, synnyttää uutta. Ikään kuin tulla olemassa olevan maailmankaikkeuden rajalle, jonka jälkeen ei enää mitään. Ja siinä lausua, että tähän tulee katedraali. Ja sen jälkeen ei ole mitään estettä maailmankaikkeudessa sen katedraalin pystyttämiseksi. Jos on esteitä, niin on sinussa, koska sä et usko siihen. Ja kriisithän ja kaikki vaikeudet on nimenomaan mun mielestä niin kuin niitä kohtia, mitkä opettaa meille eniten. Jotenkin aina tuo sitä omaa suuntaa. Ja sullahan on ollut omassa elämässä niin kuin paljon kriisejä, niin kuin meillä kaikilla on. Niin mitä oppeja ne on sulle antanut? No tietysti hyvin paljon, että jos nyt jotain pelkistäisi, niin no ehkä se, että vaikeudet ja vastoinkäymiset ja kärsimys ei tule rikkomaan ja särkemään ja kiusaamaan, vaan opettamaan. Että tavallaan ne on meidän semmoisia, niin että jos sä oikeasti asetut elämään semmoisessa kohtaan, että sä avaudut ja haluat olla totta, oot vilpitön, kysyt ja etsit, tiedostat egosi, niin sen jälkeen tapahtuu se ihme, että kaikki mitä sulle tapahtuu on osa jotain suunnitelmaa, jolloin kaikki on niin kuin merkittävää, jopa vaikeudet ja vastoinkäymiset. Ja silloin kun sä tämän ikään kuin hyväksyt ja oivallat, niin sä et enää vastusta sitä, mitä sulle tapahtuu. Etkä katkeroidu, vaan sä et kysy enää, jos jotain järkyttävää tapahtuu, että miksi tämä tapahtui mulle ja katkeroidu. Vaan sä kysyt,
aha, tämä tapahtui. Mitä se haluaa mulle opettaa? Jolloin se vaikeus ja se, kenties se kärsiminen, mikä siihen liittyy, niin se pehmenee. Koska sä aavistat tässä kaikessa ikään kuin rakkaudellisen intention. Jolloin sä rupet kuuntelemaan ja otat vastaan sen opin, minkä kyseinen tapahtuma toi. Mutta jos sä vastustat sitä, etkä niinku suostu siihen, niin sä et myöskään niinku opi siitä. Ja koska sä et opi siitä, niin sulla pitää tulla niitä lisää, kunnes sä niinku opit. Näinhän se menee. Että joutuu lyömään päätä monta kertaa seinää, ellei heti ymmärrä oppia siitä, sitä oppia, mitä se kriisi on tuomassa. Niin, ihminen lyö päätään seinään ja haukkuu seinään, että se on väärässä paikassa. Niin, todellakin. Ja kuinka tärkeitä asioita nämä on, koska jokaisen elämässähän on niitä negatiivisia asioita ja on kriisejä. Ja jotenkin nyt just puhuttiin tässä meidän kuvaustiimin kanssa niin kuin tästä Australian tilanteesta ja kuinka paljon kärsimystä niin kuin maailmassa on. Ja mä aina itse mietin siitä, kun mä oon just semmoinen, että mä vähän kannan ihmisten taakkaa ja koko maailman pahaa sisällä. Ja mulla on tosi vaikea niin kuin eriyttää sitä. Ja sit huomaa, että se ei välttämättä vie mua mihinkään, eikä se vie sitä maailmantilaa paremmaksi. Niin mitä sulla olisi semmoisille ihmisille, jotka kantaa ikään kuin sitä maailman taakkaa? Niin miten pystyy pitämään niitä omia rajoja paremmin? Niin, siis meillähän ei ole sitä valtaa, meille hän ei ole sitä valtaa annettu, että me pystyttäisiin niin kuin globaalisti asioita jotenkin muuttamaan tuosta noin. Mutta sattuu olemaan niin, että tämä maailma, jonka pitäisi muuttua, jossa on paljon sellaisia asioita, joiden pitäisi muuttua, kehittyä ja kasvaa, niin se sama maailma on mun sisällä, koska mä oon osa tätä maailmaa. Niin silloin se paikka, jossa mä voin muuttaa maailmaa, alkaa siitä, että mä alan muuttaa itseäni. Niin silloin se muutos, mikä musta tapahtuu, niin kun tulee heijastumaan ulospäin. Mutta ei mun ponnistusten kautta, mun tekemisen kautta, vaan sen kautta, mitä minä olen. Niin silloin se oleminen on vaikuttavampi muutosvoima kuin hillitön suorittaminen ja tekeminen. Että tavallaan silloin minä en ole enää se, joka muuttaa mitään, vaan se muutos tulee, kunhan minä suostun muuttumaan. Mut mitä vinkkejä sä antaisit ihmisille, koska mä jotenkin huomaan niin kuin työssänikin jo, että monet ihmiset haluaa elää semmoista hyvin turvallista elämää, eikä uskalla tehdä muutosta, mitä ne haluaisi tehdä. Ja sä oot jossain just kirjoittanut, että mitä me halutaan on se, mitä me pelätään. Niin miten kohdata niin kuin niitä asioita, että sä haluat mennä jotain kohti, mutta se pelko on ehkä vielä suurempi. Niin miten päästä sen pelon yli, että sä pääset sinne, mihin sä oot menossa? Niin, no sehän on tietysti niin, että jos sisällä on kauhean semmoinen syvä turvattomuus, kenties tuolta ihan menneisyydestä syvältä peräisin, niin se sisäinen turvattomuus pyrkii kompensoitumaan ulkoisella yliturvallisuudella, eli siis kontrollilla. Sä et elä, vaan sä hallitset ja kontrolloit, koska sä pelkäät. Niin silloin tavallaan se menee niin päin, että kun sisään alkaa rakentua turvallisuus. Sä oot turvassa itsessäsi tässä, oot läsnä, niin silloin sä ikään kuin saat pääsyn sinne rohkeuteen, mikä sun koko ajan on ollut, mutta mitä sä et ole käyttänyt. Koska sä oot luullut, että koska mä pelkään, niin mulla ei ole rohkeutta. Ja että rohkeus on sitä, että mä en pelkää. Mutta eihän se niin ole. Rohkeuttahan tarvitaan, koska mä pelkään. Että kaikki meillä on se rohkeus, mutta me ei käytetä sitä. Ja sit me tavallaan vapautetaan itsemme vastuusta sillä, että me sanotaan, että mä pelkään, mulla ei ole rohkeutta. Ei siis tarvitse toimia. Niin, voi vaan olla siinä turvallisessa kuplassa. Ja syyttää niin kuin kurjia olosuhteita. Niin. Olla uhri. Niin, uhriutua. Onko jotain asioita, mitä sä pelkäät? Kyllä mä pelkään sitä, että heti kun sanotaan näin, että
Mä oon nyt ymmärtänyt ja oppinut sen, että on vain yksi paikka, missä ihminen oikeastaan voi elää. Ja se on yhteydessä niin kuin rakkauteen. Mm. Et se on ainoa paikka, jossa elämä on elettävissä. Muu on sitten vain hengissä selviytymistä. Ja jos sä astut siitä rakkaudesta ulos, niin sä et astu mihinkään niin kuin neutraaliin maastoon, vaan sä astut heti pelkoon, turvattomuuteen. Ja mä oon rakenteeltani niin heivereinen ja hauras, että mä en pysty, mä en kykene oman itteni varas olemaan, koska ei mulla ole mitään semmoista, mikä kestää. Mä oon niin kuin toivoton tapaus. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että mun täytyy löytää tieni rakkauteen, koska vain siellä on se turva, jossa mä voin elää. Ja siksi mä oon tavallaan niin kuin joku on juoninut tämän mun rakenteen semmoiseksi, että mun on pakko löytää tämä rakkaus. Koska mä en voi muualla elää. Mä oon heti pelossa, heti kauhussa, koska se on mun rakenteessa. Ymmärrätkö? Mm. Mutta kaikki haluaa löytää sen tien rakkauteen. Kaikkihan haluaa sitä, niin miten? Annat vinkkejä, miten me mennään sitä kohti? Koska kaikkihan haluaa elää siellä. Joo. Rakkaus on siitä ihmeellinen asia, että se ei pakota itseä kenenkään päälle. Se ei tule eikä tunkeudu. Se odottaa kutsua. Ja se kuulee kutsun, kun ihminen joutuu tai pääsee siihen pisteeseen, että hän ymmärtää tarvitsemansa rakkautta. Sillä jos ei hän tarvitse rakkautta, niin hän ei kutsu sitä luokseen. Ja milloin ihminen sitten ymmärtää tarvitsemansa rakkautta? Sitten kun hän saa yhteyden ja käsityksen omasta heikkoudestaan, omasta hauraudestaan, siitä, että hän ei yksin pärjää. Niin silloin tapahtuu joku semmoinen, että ihmiseen tulee tila sillä rakkaudelle. Ja rakkaus tunnistaa sen tilan heti ja tulee. Keksii keinoja, millä tavoittaa tämä ihminen. Että ihminen itse on ainoa mahti, voima, jolla mandaatti sulkea rakkaus pois. Sillä, että hän elää omassa erinomaisuuden ja suurenmoisuuden harhassaan. Eikä tarvitse mitään. Siis ei uskalla olla heikko. Siksi mä sanon, että heikkous on ihmisen arvokkain ominaisuus. Koska se vie sinne, mitä ihminen kaikkein eniten tarvitsee. Eli rakkautta. Onko se vähän sama asia, kun sanotaan, että miten se sanotaan, että rakkaus tulee sitten, kun sä oot siihen valmis? Eli tavallaan, että sun ei tarvi hakemalla hakea sitä, vaan sitten oikeasti, että kun sä olet itse siihen valmis, niin se tulee. Joo, koska tavallaan kun sä oot itse siihen valmis, niin se tarkoittaa sitä, että sinne on ilmestynyt tyhjiö, tila. Ja hengellisessä ja henkisessä elämässä kasvussa vallitsee semmoinen lainalaisuus, että tyhjiötä ei ole. Heti kun ihmisen ego tavallaan niin kuin väistyy, syntyy tyhjiö, johon voi tulla tietoisuus, johon voi tulla rakkaus. Et tavallaan sun ei tarvitse ponnistella saadaksesi rakkautta. Enemmänkin on kyse siitä, että sä raivaat pois sen, mikä sen estää. Se on se, mihin sä kykenet ja mikä on sun tehtävä. Ei ikään kuin hallita, hakea rakkausta niin. korvasta ja tuoda niin. se tähän, että rakasta minua. Rakkaus on aina valmis ja valpas rakastamaan. Ja tulee sinne, missä sillä on tilaa. Ja kuinka tärkeää tämä on ymmärtää? Joo, todella tärkeää. Ja just toi, mitä sanoit aikaisemmin niin kuin tuosta heikkoudesta, niin ihmisillähän on, että just pidetään, varsinkin ehkä Suomessa, että pidetään heikkoutta, että se on joku niin kuin negatiivinen asia. Joo. Ja sehän on nimenomaan se vahvuus, että uskaltaa olla heikko. Joo. Niin sehän on sitä vahvuutta, että sä uskallat näyttää sun tunteita. Se on just näin. Ja kun sä näytät tunteita, niin sä oot haavoittuva ja heikko. Koska tunteita näyttäessään ihminen ikään kuin kadottaa, menettää kontrollinsa. Hänestä tulee haavoittuva. Ja se tarkoittaa, että hän ikään kuin on rakkauden tavoitettavissa. Mutta näetkö sä, jos ajattelet niin kuin suomalaisia miehiä, että mehän nähdään niin kuin jotenkin suomalaiset miehet, että ne on semmoisia just, en nyt käytä sana ego, mutta semmoisia niin kuin minä pärjään ja mehän ollaan sieltä sota-ajoista jo opittu sellainen, että miehen pitää pärjätä ja miehen pitää hoitaa taloutta ja sitä ja tätä ja tota. Niin
Miten sä näet, kun sä kohtaat ihmisiä näissä koulutuksissa ja ihminen tavattavissa näissä koulutuksissa, niin miten sä näet niin kuin suomalaisen miehen? No mähän näen siellä miehiä, jotka ovat tavallaan niin kuin, siis suostuneet ja heidät on murrettu hyväksymään ja tiedostamaan oma heikkoutensa. Eli ne on miehiä, jotka on avoimia kasvulle ja muutokselle. Mm. Ei niin, että he luopuvat maskuliinisesta voimasta ja heistä tulee lällyjä, vaan se on sitä, että sen maskuliinisen voiman rinnalle tulee yhteys omiin tunteisiin, oman haavoittuvuuteen. Siis hänessä oleva feminiinisyys ja maskuliinisuus ikään kuin integroituu. Ja mä tiedän, että tämä on naisille vastustamaton kombinaatio. Että jos mies pysyy miehenä, mutta on samalla pehmeä. Kyllä. Niin on, se on täysin vastustamatonta, mutta ei ole helppoa tavallaan. Et mun mielestä niitä ei ole paljon. Miehiä, jotka uskaltaa olla niitä myös heikkoja, missä on ne molemmat. Niin, koska siis mehän eletään kulttuurissa, joka perustuu häpeään. Mm. Siis häpeä muuttaa heikkouden huonoudeksi. Mm. Että jos sä oot heikko, niin sä oot huono, epäonnistunut. Ja siksi pitää luoda vahvuutta, joka perustuu heikkouden kieltämiseen. Mm. Ja se on vahvuutta, joka ei ole totta. Mistä se häpeä tulee, koska sehän on hirveän suomalainen, niin mistä se meille tulee? No, tätä mä oon miettinyt hirveän paljon, että mistä se loppujen lopuksi tulee suomalaisuuteen. Mä en tiedä, mistä se loppujen lopuksi tulee, että onko se niin kuin... Ollaanko me eletty pitkään tämmöisessä niin kuin mitätöintikulttuurissa, jossa ei saa tulla näkyväksi, ei saa ottaa tilaa, ei saa iloita lahjoistaan ja kyvystään eikä menestyksestään, vaan pitää jollain tavalla, niin kuin, kello onni on se onnen kätkeköön. Niin mistä se sitten loppujen lopuksi lähtee, että ollaanko me oltu alistettuja niin pitkään jollain tavalla, että se on ikään kuin kutoutunut, valettu tähän kulttuuriin ja siinä kasvatukseen. Mutta mä oon paljon miettinyt häpeä, koska se on mun rakenteessa ollut tosi vahva mun taustastani johtuen. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että häpeää sinänsä oikeastaan ei edes ole olemassa. Vaan häpeä on sitä, ettei ole rakkautta. Mm. Että kun rakkaus väistyy, siis meidän kaikkein syvin ja suurin tarve, inhimillinen tarve, kun se väistyy, poistuu, niin tilalle astuu tämmöinen tyhjiö, tämmöinen kuolematyhjiö, jossa on kyse siitä, että mun ihmisarvo romahtaa. Koska mun ihmisarvo pysyy pystyssä vain rakkaudessa. Mm-hmm. Niin silloin se häpeä... merkitsee syvää ihmisarvon romahdusta, joka tilana on täysin sietämätön. Ja jos se kehittyy jo hyvin nuorena sillä, että sä oot kasvanut perheessä, jossa sä et ole tullut nähdyksi, etkä kuulluksi, et ole saanut rakkautta, niin sä rupeat sieltä tavalla, koska tämä tila on sietämätön, sä rupeat siellä jo kehittämään vahvuutta, joka perustuu heikkouden kieltämiseen. Siis yrität epätoivoisesti luoda ihmisarvoa. Suorittamalla, kiltteydellä, muuttumalla näkymättömäksi, lukemalla ympäristöstä, millaisena mut halutaan, niin tuotan sen. Tavallaan niin kun et saa rakkautta, niin rupeat ansaitsemaan sitä rakkautta. Mm. Ja sitähän ei voi ansaita, koska rakkaus tulee vain sinne, missä sitä ei ansaita. Toihan on aika paljon niin kuin sekä miehillä että naisilla. Totta eikö kai, ole niin kuin häpeä ihan samalla lailla? Joo. Ja just se, että halutaan ansaita sitä ja tehdään. Ja joo. Halutaan olla semmoisia, mitä ulkomaailma meiltä niin kuin odottaa. Joo, koska me kuvitellaan, että niin meidät hyväksytään. Niin. Ja niin, ehkä hyväksytäänkin jollain tavalla. Mutta se, mikä silloin hyväksytään, ei ole minä itse, vaan se, millaiseksi mä itteni teen. Kiltti, suorittava. Mm. Siis se on tavallaan tämmöistä niin kuin... ulkokohtaista sivelyä, joka ei koskaan osu sinne, minne sen tulisi osua. Eli siellä, missä mä oon heikko, haavoittuva, tarvitseva ja totta. No se kiltteys on jotenkin niin kuin, ehkä vielä enemmän niin kuin naisilla, että ollaan niin kilttejä, ollaan totuttu olemaan niitä kilttejä. Varmaan se näin on. Mutta miten sieltä sitten pääsee pois? Että mitä pitää vahvistaa, että pääsee sieltä pois?
ja löytää niin kuin sen oman, mikä on se minä, oikeasti se minä? No ensinnäkään se ei ole mikään suoritus, että johon olisi olemassa joku tekniikka, T, A, T, B, T, C, niin seuraa D, E, F. Vaan se on paljon raastavampi asia. Siis sä joudut käymään todella syvällä, kun sä kohtaat oman heikkoutesi, oman inhimillisen riittämättömyytesi. Niin sun täytyy mennä todella syvälle siinä prosessissa, että sä alat avautua niin kuin rakkaudelle. Ja se syvälle meneminen merkitsee usein sitä, että sä rupeat tiedostaa sen valheellisuuden ja sen rakenteen, niiden rakenteiden valheellisuuden ja kaikkien strategioiden valheellisuuden, mitkä sä oot rakentanut. Sä näet niiden niin kuin onttouden ja ne ei enää toimi. Eli sä joudut kriisiin. Sä joudut ehkä 3-4-50, joskus ehkä 60. Ja tavallaan ne strategiat, jotka sä oot kehittänyt, joiden varassa sä oot ollut, niin ne ei enää kanna. Sä voit niin huonosti ja se kiltteys tai suorittaminen ei enää riitä. Sä kysyt, että onko tässä kaikki? Onko muuta? No silloin sä oot siinä kohtaa, että sun pitäisi ruveta syntymään. Siksi, joka sä olet. Ja tähän tarvitaan synnytystuskia. Mutta sen tuskan kautta tavallaan sitten löytyy se valo ja löytyy se uusi elämä. Usein se näin on, että se ilman tuskaa se ei niin kuin näyttäisi olevan mahdollista. Jos sä oot kovin niin kuin luonut semmoisen rautaharniskan, niin sen pitää ruveta ruostua tai murtua tai hajoamaan. Ja sitten kun se ruostuu, murtuu, hajoaa, niin sun tulee hengenhätä, koska sulla ei muuta ole. Niin sä luulet, että tää on tuho. Mutta kun se tosiasiassa on se syntyminen. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin sen synnytys tarvitsee aina kätilön, joka luo sen turvan. Että syntyminen on turvallista ja mahdollista. No kuka se kätilö on? Rakkaus. Että ei mikään ulkopuolinen ihminen. Se voi tulla ihmisen kautta ja usein tuleekin. Mutta se ei tule ihmisen kautta siten, että sä tavallaan niin kuin ripustaudut johonkin ihmiseen. Ja teet hänestä nyt sitten sen, jonka on määrä tehdä sut onnelliseksi. Puoliso esimerkiksi. Se ei mene niin, koska kukaan ihminen ei voi tavallaan olla toiselle se lopullinen merkitys. Se on isompi asia. Että se oma vahvuus, niin kun, sehän on nimenomaan se itse. Että sun pitää löytää se, että sä oot itsenäsi vahva, etkä ripustaudu. Joo. Siihen kehenkään toiseen. On se sitten nimenomaan. Se mies tai ystävä tai terapeutti, mikä vaan. Niin. Ja sitten täytyy kysyä, että mikä se on se itse sinussa, joka on tavallaan niin totta, että se riittää luomaan sulle niinku turvan ja merkityksen. Niin se pitää kysyä, että mikä se on. Koska se ei voi olla ihmisen ego. Siis se, joka perustuu omiin suorituksiin ja kontrolliin ja on omavoimainen ja itseriittainen. Se ei riitä, se ei toimi, koska se nousee pelosta. Et mikä se on? Onko joku muu minussa, joka on niin totta, että ollessani yhteydessä siihen, mä olen yhteydessä todellisuuteen. Eli siis mulla syntyy tietoisuus jostain, joka on kaikkea suurempaa kuin tämä. Ja kuinka tärkeää näitä asioita on miettiä ja jotenkin ajattelee, että kuinka vähän tavallinen suorittaja, työssä käyvä, ruuhkavuosia elävä ihminen pysähtyy ajattelemaan näitä. Joo. Ja kuinka jokaisen täytyisi ajatella näitä asioita. Joo, ja usein, koska se ihminen ei pysähdy, niin hänet täytyy pysäyttää. Niin, niinhän se yleensä menee. Joo. Sitten tulee joku sairaus tai joku muu masennus, joka pysäyttää. Uupuminen niin. Tai joku muu. Päihderiippuvuus tai avioero tai sairaus tai onnettomuus. Se tavallaan se pelastus tulee monissa eri hahmoissa. Ja nimenomaan kun me nähtäisiin se niin, että se on se pelastus ja se on se muutos. Että kun me ei olla aikaisemmin ymmärretty, niin tulee joku pelastus nimenomaan. Joo. Joku, joka vielä pelastaa meidät. Mutta me tulkitaan se joksikun muuksi. Me ei nähdä, että tuossa tulee pelastus. Me nähdään, että tuossa tulee katastrofi. Niin. Ja sitten me ruvetaan vastustamaan sitä.
Koska me ei tavallaan niin kuin luoteta siihen, että mua kannetaan. Mm. Että tällä on niin kuin tarkoitus. Tällä on hyvä tarkoitus. Tämä ei tullut tuhoamaan, vaan synnyttämään. Koetko niin kuin paineita siitä, kun sähän jotenkin, mäkin ajattelen sut, että sä oot semmoinen koko Suomen terapeutti. Kaikki tuntee sut. Niin koetko sä niin kuin semmoisia paineita, kun sä elät sitä normaalielämää, vaikka vapaa päivää vietät, että sun pitää olla jonkunlainen? No, kun sä oot Tommi Helsteen. No kyllä mä niin kuin siellä täällä tunnistan tämmöisiä odotuksia, mutta kun mulla on nyt valitettavasti on semmoinen tilanne, että mä oon hyvin tietoinen siitä, että mä oon ihan tavallinen tyyppi. Ei musta mitään semmoista tavallaan juhlittavaa. Mitään semmoista. Mä oon ihan tavallinen ihminen. Ja kun mä tiedostan ja tunnen sen, niin mulla on tavallisen ihmisen ongelmat. Mm. Ja jos joku sitten nostaa mut jonnekin alustalle, niin minähän en ole sinne mennyt. Niin. Sut on laitettu sinne. Niin, ja enhän mä siellä viihdy. Mä tulen sieltä aika nopeasti pois, jos mä sinne jollain, jos joku vetää korvasta. Mm. Ei mulla ole sitä tarvetta. Ei ole tarvetta. Mm. Ja se johtuu siitä, että mä tiedän. Että mä oon aika tavallinen, että musta on ihan tavallisen ihmisen juttuja ja ongelmia ja tunteita ja tarpeita. Joskus selviää paremmin, joskus huonommin. Mm. Mulla on varmaan semmoinen kyky sit niinku syntynyt siitä kautta, että mä oon ollut niin heiveröinen ja niin hauras, että mun on pakko ruveta tutkimaan itseäni. Että mikä tää on tää? Miksi mä voin näin huonosta? Sen tutkimisen tavallaan tiimoilta on sit syntynyt kenties kyky sanottaa näitä asioita. Mm. Ja sit mulla on ollut joku semmoinen kirjoittamisen vimma sitten, niin kuin jakaa niitä. Mitä mä oon sanottanut. Ja sanottaa niitä kirjojen ja luentojen ja tämmöisen avulla. Ja se nyt sattuu olemaan sitten se mun tehtävä ja kyky. Se toimii. Mä oon huomannut, että se tapa, jolla mä sanotan asioita, niin se resonoi ihmisissä. Mm. Joka tietysti voi olla merkki siitä, että mä puhun totta. Mm. Koska monet sanoo luettua mun kirjoja, että mä olisin voinut sanoa. Mm. Ja sehän kertoo siitä, että en mä mitään uutta ole kertonut. Mä kerron vain sen, mikä ihmisessä jo on, mutta mitä hän ei ole tavoittanut ja ehkä nyt tavoittaa, kun ne sanottaa. Mm. Ehkä just se, että sä sanotat ne, mitä ihminen tuntee, eikä välttämättä edes tiedosta. Joo. Ja sitten se resonoi, koska se on niin tuttua. Joo, ja kun se resonoi, niin ihminen rupeaa tiedostamaan niitä. Mm. Tämmössä. Tätäkö se on? Mm. Että ne on tavallaan siinä niin kuin aika lähellä pintaa ne asiat. Että kun joku tavallaan niin kuin näyttää sulle ne käsitteet ja sanat, niin sä tunnistat ne asiat, jotka on siinä lähellä pintaa. Ja kun sä tunnistat, sä katot niitä, ne rupeaa integroitumaan suhun. Mm. Eli sä pääset vähän lähemmäs omaa itseäsi ja rupeat tiedostaa. Tavallaan niin kuin se mun tehtävä on ikään kuin tietoisuuden synnyttäminen sitä kautta, että se on ensin tullut muhun. Ja ehkä jotenkin niin kuin toi luo turvallisuutta. Että jotenkin kun lukee siitä, että mitä sä oot kirjoittanut, niin, just se, että, niin se on just näin, että mulla on just tämä sama. Niin mulle tulee turvallisuuden tunne, että jollain muullakin on tämä sama. Joo, että sä tunnistat itsesi. Niin kuin sä tunnistat itsesi toisessa. Niin. Se on toinen, on ikään kuin peili. Että sä näet itsesi siinä toisen muodostamassa peilissä. Ja se kuva muodostuu sen toisen muodostamaan peiliin sitä kautta, että häneen on tullut tietoisuutta. Hän tiedostaa ne asiat. Inhimillisiä asioita. Mm. Niin kun hän ne on tiedostanut, niin hän todennäköisesti pystyy ne jollain tavalla sanottaa. Ja kun hän ne sanottaa, niin niistä tulee yhteistä omaisuutta sille, joka pystyy ne ottaa vastaan. Mutta on semmoisia, joilla ne asiat on vielä niin syvällä. Mm. Että kun se kuulee jonkun tietoisen ihmisen sanottavan asioita, niin ihmettelee, että mitä hälynpölyä toi tuossa ja paasaa. Mm. Sillä ei ole mitään niin kuin kaikupohjaa vielä, koska ne on niin syvällä. Niin. Ja sitten mä jotenkin ajattelen, että on paljonkin sellaisia ihmisiä, kelle ei ole vielä hirveästi tapahtunut mitään. Ei ole sitä elettyä elämää takana. Käytän itse aina termiä sormella nostettavia, eli jotenkin kevyitä ihmisiä. Että niillä ei ole vielä sitä jotain tapahtumaa tai mitä niitä elämän kriisejä vielä. Ja siinähän ei ole mitään väärää, että se on se matka. Joo. Mm. Niitä ei ole vielä riittävästi mugiloitu. Niin. Mutta ei varmaan kukaan selviä ilman
sitten niitä pieniä niin. up and down. Niin, se kuuluu meille. Se on, tietoisuus syntyy niin kuin, vasta sitten, kun ihminen alkaa asettaa kyseenalaisiksi sen, minkä varaan hän on ripustautunut. Ja kun hän asettaa kyseenalaiseksi sen, minkä varaan hän on omassa erinomaisuudessaan ripustautunut, niin hän kokee pelkoa, koska menee turva. Ja se on just se, minkä pitää tapahtua, jos sä haluat löytää turvan, joka ei perustu sun omaan erinomaisuuteen, vaan se on syvemmällä. Siksi sun pitää kokea se ihana juttu, että sä menetät kontrollin. Että ensimmäinen edellytys sen läsnäolon tilaan pääsemiseksi on rohkeus menettää kontrolli. Eli sä tuut heikoksi. Sä et pärjää itse. Jolloin sä rupeat avautumaan jollekin, jonka varassa sä rupeatkin pärjäämään. Eli ottaa vastaan myös niinku se tuki, mitä tulee ympäriltä. Joo. Koska siitähän tulee. Tulee. Juuri. No ketkä on sulle, kun puhuttiin tästä, että kun sä oot monen esikuva, niin ketkä on sulle esikuvia? No, en mä tiedä, onko mulla varsinaisesti mitään esikuvia. Mulla tulee esimerkiksi mieleen Jeesus. Mutta ei hänkään ole semmoinen niinku esikuva, että mä jotenkin pyrkisin niinku matkimaan tai jotenkin, niinku, että hän olisi joku tämmöinen niinku roolimalli. Ketä sä ihailet? No, sanotaan näin, että mä en tiedä, onko tuo ihailukaan ihan oikea sana, mutta jos mä ajattelen tätä nasaretilaista, niin en mä ole löytänyt mitään muuta tässä maailmassa, jota voisi niin paljon ihmetellä kuin hän. Siis mitä se teki? Mitä se sanoi? Aivan uskomaton niin kuin nerokkuus, aivan uskomaton kutsumustietoisuus, aivan uskomaton käsitys omasta identiteetistä. Jos ihminen sanoo, että minä olen Jumalan poika, niin ei sitten siinä ole mitään muuta mahdollisuutta, että se on täys hullu tai sitten se on totta. Että tässä riittää niin pohtimista, kumpi se oli. Oliko se hullu ja puhuuko se totta? Ja jos se puhuu totta, ja jos se on totta, että se myöskin tiesi kuolevansa, että tämä toiminta, mitä hän harrastaa, johtaa siihen, että hänet tapetaan, hänet eliminoidaan, likvidoidaan. No hän tiesi sen etukäteen, koska hän sanoi sen siellä 3 kertaa jopa. Ja hän myöskin tiesi, että kuoltuaan hän nousee kuolleesta. Niin mikä on se ihminen, joka sanoo näin ja menee siihen kuolemaan, roomalaisen kidutusvälineeseen ja tietää nousemansa kuolleesta. Ja jollain tavalla tietää, mikä merkitys sillä koko ihmisrodun kannalta tulee olemaan. Että se muuttaa kaiken. Niin en mä ymmärrä siis, eihän tämä mikään esikuva tai roolihahmo ole, tämä on ihme. Tämä on täyshullu ihminen, tai sitten se on tehnyt jotain semmoista, mitä meistä kukaan ei ymmärrä, miten se on mahdollista. Ja kun hän vielä sanoi sitten kaiken lisäksi, että minä olen teidän kanssanne maailman loppuun asti, siis noustuvan kuolleesta, niin mitä se tarkoittaa, että tämä hahmo on minun kanssani? Mä oon ymmärtänyt sen näin, että se tarkoittaa sitä, että minä voin ihmisenä avautua sille, että jumaluus asettuu minuun. Ja se asettuu minuun sitä mukaan, kun rakkaus asettuu minuun. Ja rakkaus asettuu minuun sitä mukaan, kun mä puran sen, mikä on rakkauden este, eli tietoisuus. Tiedostan egoni, tiedostan varjoni, syntisyyteni, vähäpätöisyyteni, sairaan vahvuuteni, kaikki nämä, jotka tavallaan, joita me ollaan luotu kenties lapsuudesta lähtien ja jo ripustauduttu niiden varaan. Meidän täytyy tulla todella avuttomiksi ja tämän täytyy romahtaa ennen kuin mä rupean
Ennen kuin muuhun rupeaa syntyä se tila, että Jumala syntyy minussa. Mm. Niin kuin Paavali sanoi jossain kohtaa, että enää en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Mm. Sitten oli tämmöinen kirkkoisä tuolla 300-400 lukujen taitteessa Pohjois-Afrikassa, Augustinus nimeltä, joka, kun hän oli nuori, niin hänellä oli suuria vaikeuksia alkoholiin ja naisten kanssa. Ja se koki syyllisyyttä siitä. Siksi hän rukoili, että rakas Jumala, anna minulle raittiutta ja siveyttä. Mutta älä ihan vielä. Vielä hetki aikaa. Niin, mutta kun hän sitten tuli vanhemmaksi, kenties viisastui, niin hän pohti sitä kysymystä, että missä Jumala on, koska se oli hänelle todella niin kuin elintärkeä kysymys. Ja hän tuli siihen tulokseen monen aikalaistensa tavoin, että Jumala on minussa. Mm. Eikä mun ulkopuolella, vaan minussa. Ja sitten hän lisäsi, mutta se ei tarkoita, että Jumala, että minä olen Jumala. Mutta se tarkoittaa sitä, että Jumala minussa on enemmän minä kuin minä itse. Eli siis ihmisen syvin identiteetti on Jumalan suunnassa. Siis me ollaan kohtalonomaisessa yhteydessä selittämättömään. Mm. Selittämätön on meidän rakenteellinen tosiasia. Ja me ei löydetä merkitystä ennen kuin me löydetään mysteerimme. Mm. Tämä selittämättömyys. Tämä on niin kuin tosi iso juttu tässä. Sen takia mä sanon, että mä oon ihmettelijä, koska... Niin. Mysteerin äärellä. Niin, tämä on niin mieletön juttu. Ja kun sä elät tässä, niin sä rupeat huomaamaan, että tämä ei ole joku mielipide tai filosofia tai uskonto, vaan tämä on niin kuin olemassa oleva fakta. Se on totta. Ja yksi tapa, jolla sä pystyt tätä elämää jollain tavalla sit vaalimaan, on intuitio. Mm. Et sä rupeat intuition tasolla kuulemaan asioita, jotka ylittää sun järjen. Mm. Intuitio on sen tietämistä, mitä ei voi tietää. Ja kuitenkin se on siis tietämistä. Niin. Ja intuitio on yleensä aina oikeassa. Joo. Intuitiohan se on tietää. Aina oikeassa. Niin. Se aina niin. Joo. Et kysymys on siitä, että millä sä avaudut sille, miten sä avaudut sille intuitiolle. Ja intuitio alkaa toimia, kun sä rupeat olemaan läsnäolon tilassa, johon sä oot päässyt sitä kautta, että sä oot menettänyt kontrollin. Sä oot jo avuton. Mm. Sä et enää pysty olemaan itsesi varassa. Mä joskus sanon sen näin, että kun ihminen on läsnäolon tilassa, siis tässä ja nyt, niin hän on paikassa, joka avautuu ylöspäin. Ja sieltä ylhäältä tulee kaikki, mitä me tähän tarvitaan. Mm. Ja ensimmäinen edellytys saada kaikki, mitä sä tarvitset sieltä ylhäältä, on se, että sä oot tyhjä. Sulla ei ole sitä itsessäsi. Siis sä oot menettänyt kontrolliin. Niin. Ja tää on niin, tekemiä sanoa niin kuin perkeleellisen suuri asia. Niin no. Siis tää on aivan järkyttävä. Tää on, ja meidän katsojissa on varmaan tosi moni siinä tilassa, että se on just siellä. Joo. Niin kuin siinä, mitä sanaa sä käytit? Läsnäolon tila. Niin, läsnäolon tilassa. Joo. Joka aukeaa ylöspäin. Niin. Ja tää on se ainoa paikka, jossa elämä pitäisi elää. Mm. Ei itsensä varassa. Kun me eletään paikassa, joka avautuu ylöspäin, niin tapahtuu se, että me intuitiivisesti aletaan ikään kuin jo olla siellä, mihin me ollaan menossa. Mm. Siis ollaan taivaassa jo nyt, vaikka me ollaan maan päällä. Mm. Ja siitä syntyy se merkityksellisyyden kokemus, koska kun sä oot taivaassa täällä maan päällä, niin tämä maanpäällinen alkaa näyttäytyä ihan eri valossa. Mm. Siitä tulee merkityksellinen. Kaikki se, mitä sä koet, mitä sulla tapahtuu, ne on aineksia tavallaan sen uuden synnyttämisessä sinussa, jotta se syntyisi. Se taivasolento. Mm. Missä sä käyt keräämässä niin kun akkuja? Mikä on sun semmoinen niin kun hiljaisuuden tila ja se, mistä sä saat voimaa? Koska sä nyt selkeästi pysähdyt paljon ja mietit näitä asioita, ihmettelet näitä asioita, niin mihin sä meet tekemään sitä? Jollekin se on avanto, se voi olla meditaatio, se voi olla mitä vaan, niin mikä on sulle? No mä oon jo vuosikymmeniä joka aamu niin kun
pysähtynyt tiettyjen semmoisten niin kuin meditatiivisten tekstien ääreen ja hiljennyn, rukoilen. Syntyy semmoinen tavallaan niin kuin dialogi sen selittämättömän kanssa. Ja tavallaan tästä tulee semmoinen kvaliteetti siitä elämään, että sä ikään kuin kudotaan sun kaikkeen tapahtuvaan. Niin, että kun sulle tapahtuu asioita, niin sä et ensimmäiseksi ihmettele, miksi tämä tapahtuu. Tai vastusta sitä, vaan sä uteliaana tunnistat, että aha, tämäkin kuului tähän suunnitelmaan. Jolloin sen merkitys muuttuu ihan täydellisesti, että sä et vastusta sitä, vaan sä uteliaana kuuntelet, että mitä, voinko nyt jo oppia vai kestääkö se vähän aikaa. Niin. No toi on musta hyvä. Voinko nyt jo oppia vai kestääkö se vielä? Joo. Että kuuntelee sitä itteensä, että onko jo valmis niin. Vai pitääkö vielä? Joo. Niin, koska kun tajut, mulle ei tahdota pahaa, mulle tahdotaan hyvää. Ja joskus se hyvän tahtominen tapahtuu kolhimisen kautta. Ja silloin mä en heti välttämättä iloitse siitä, että mua kolhitaan. Mutta mä saatan iloita hetken päästä, niin. Kun mä, tavallaan se viisaus kasvaa ja mä ymmärrän, miksi mä juuri tämän tarvitsin. Ja kun on paljon semmoisia juttuja, joissa me eletään, jotka on niinku kesken, me ollaan prosesseissa koko ajan. Eihän me ymmärretä, miksi tämmöinen prosessi on käynnissä, mutta meidän täytyy suostua siihen. Ja silloin kun me suostutaan, niin tapahtuu jotain, että siinä meitä joku sitten luo. Kun oikein paha olla jossain sisällä, syvällä, niin usein se merkitsee sitä, että siellä vaivihkaa joku tekee sinussa työtä. Luodakseen sinut siksi, joka sä voit olla. Mut se tapahtuu niin kuin kivun kautta usein. No niin tärkeitä asioita. Niin ja käsittämättömiä. Tai just sitä, tämä on just sitä ihmettelyä niin, no. Parhaimmillaan. Joo, niin on. No viimeinen kysymys. Mitä vinkkejä sä antaisit meidän Terveyssummitin katsojille? Nyt mennään kevättä kohti, valoa kohti. Positiivisesti näin jo ajatellaan tammikuussa. Niin mitä vinkkejä niin kuin kohti semmoista hyvää, tasapainoista, merkityksellistä elämää? By Tommy Hellsten. Kumpa niillä vinkkeillä niin kuin selviäisi, mutta se ei ole niin yksinkertainen. Mä voisin jotain hemppävinkkejä tässä antaa, mutta eihän ne kanna. Siis vinkkeistä syntyy parhaimmillaan hyviä aikomuksia, jotka sitten murenee vähitellen käsiin. Eli jos nyt on jotain pitäisi sanoa, niin jos voisi opetella avautumaan sille ihmeelliselle tosiasialle, että elämä ei tahdo mulle pahaa. Vaan sä haluat, että musta syntyy se, jonka on määrä syntyä. Ja se tapahtuu kivun kautta usein. Että se kipu ei ole merkki siitä, että joku on tullut pahantahtoisesti tuhoamaan tai kiusaamaan. Vaan se on merkki siitä, että joku tahto on nyt niin hyvää, että hän on todella vakavissaan antaessaan sulle tämän kivun. Ihan mahtavaa. Tosi paljon kiitoksia. Ihana. Kiitos. Tommy Hellsten. Jälleen se ihana. Kiitos. En ole samaa mieltä, mutta saat olla sitä.